päivä. Jack vie minut tänään elokuviin. Ennen kuin lähden, pitäisi kai syödä jotain. Syöminen on tyhmää. Pim pam! Oh, se on Jack! Minä no, tietenkin mennään aivan tyhmä tänään. Pois siitä. Hei Jack. Hei Sofia. Tulin vain muistuttamaan, että vien sinut sitten tänä iltana elokuviin. Jup. Muistin sen jo. No, hei Jack. Hei Sofia. Ihan paras päivä ikinä. Jack vie minut tänään elokuviin. Mikä voisi mennäkö pilalle? Pitäisi olla ihan sama mulla on takuru. Illalla. Parasta kai sitten lähteä, että en ole myöhässä. Missä tuo Milku? Vai tuo taas leikata nurmikkoa tai fotopuita? Pystyssä siinä. Jackilla on toinen. Ei voi olla. Jackilla on toinen. Kyllä se voi. Jackilla on toinen. Ei tämä voi olla totta. Minun ei tarvitse sietää sitä, että Jackilla on toinen. Ei tarvitse. Ei tarvitse. Rahaa sen tyhmän koiran. Sitten Jackie on minun, vain minun. Sitten Jackie on minun. Ikuisesti minun. Lähden kai sitten matkaan. Pitää olla herättämättä sitä liikaa huomenta. Tyhmä puukko. Puukko, tämä on vähän Tämä on ärsyttävää. Näin. Jackie on minun, vain minun. Siitä sait tyhmän. Toi pitäisi piilottua ruumis jonnekin. No. Tyhmän rakki on häipynyt elämästäni. Ja nyt voin seurustella Jackien kanssa ihan vain ilman tuota
maan vaivaa. No, lähdenpä kotiin. Täällä on penna kuulostaa. Aamulla. Pim pam! Se on joku. Miten mun ei mene? Ai niin, pitää mennä. Se on. Au. Onko sattia? Se on Jack. Älä Jack, pikkuhetki, minä vaan lukasta oven. Hyvä on. Hei Sofia. Hei Jack. Tule vain sisään. Joo, tule vaan. No, kiitos. Tuli vaan kysymään, mikä sulla on, Sofia, kun en ole nähnyt sua pitkää aikaa ja et tuu edes elokuviin. Ai, no se unohtuina. Niin, kaikkihan unohtavat asioita, eikä vain. Niin, ja mulla oli myös toisakin kysyttävää. No, niin kuin mitä? Tiedätkö mitä mun siskosta? Sun siskosta? Niin, mun siskosta. Miltä hän näyttää? Sellainen harmaa valkoinen koira. Harmaa. Oh no. Mitä on? Mikä käärä tässä on? Jack, älä avasta! Ei. Jack, oikeesti mä en tiennyt. Mä olin niin pahoillani. Mä luulin, että sä ja sä tapoit mun siskon. Anteeksi. En tiennyt sä tahani. Sä luulit. Sä tajuut tolla, mitä sä teit. Sä tapoit mun siskon. Sä senkin sydämetön. Nyt sä kuolet. Ei Jack, älä. Ei, se oli vahinko.